arvokas just sellaisena kuin sä oot. Sä oot arvokas just sellaisena kuin sä oot. Sulla on tosi paljon merkitystä. Sulla on merkitystä. Älä koskaan unohda sitä. Sä oot ansainnut kaiken hyvän. Sä oot ansainnut kaiken hyvän, mitä elämä ikinä tuo sun eteen. Sä oot ansainnut kaiken hyvän. Sä oot ansainnut kaiken hyvän. Muista, että sä oot ansainnut kaiken hyvän. Kaikki tulee olemaan hyvin. Kaikki tulee olemaan hyvin. Kaikki tulee olemaan hyvin. Kaikki järjestyy. Kaikki järjestyy. Kaikki järjestyy kyllä. Kaikki järjestyy. Sulla on lupa just nyt vaan olla rauhassa ja hengittää. Sä voit hengittää nenän kautta sisään. Just noin ja sun kautta ulos. Sulla on kaikki lupa. Kaikenlainen lupa rentoutua ja olla vaan tässä ja nyt.
jos tänään on vaikea päivä, niin muista, että huomenna on uusi päivä. Ja uusi päivä tuo aina uudet tunteet ja uudet asiat ja mitä vaan voi tapahtua. Kaikki voi järjestyä tosta noin yhtäkkiä. Ja kaikki järjestyy, se on ihan varma. Kaikki järjestyy. Kaikki järjestyy. Sulla on voimaa ja rohkeutta kohdata tulevaisuus sellaisena kuin se on. Sä olet voimakas ja rohkea. Vaikka ei aina itsestä tunnu siltä, niin mietipä mihin sä oot tullut, mihin asti sä oot jo kulkenut. Sä oot tässä ja nyt. Sä oot selvinnyt vaikka mistä. Hyvä sä. Ja välillä selviäminen ja onnistuminen on jo ihan sitä, että sä vaan nouset ylipäätänsä sängystä. Välillä se on sitä. Pitää olla armollinen itselleen ja sille, mitä on käynyt elämässä läpi. Muista, että sä riität just tollasena kuin sä oot. Sä riität just tollasena kuin sä oot. Sinä riität just tollasena kuin sä oot. Sä oot ainutlaatuinen tässä elämässä, tässä maailmassa ei ole ketään samanlaista tyyppiä kuin sä. Sä oot täysin ainutlaatuinen. Kukaan ei koskaan voi olla samanlainen kuin sä. Ei ole toista sua. Ei ole. On vain yksi sinä. Se on tosi tärkeää, että sä oot just sellainen kuin sä oot. Sussa on hirveän valtava määrä potentiaalia tehdä just niitä asioita, mitä sä haluat. Älä epäile itseäsi. Joskus toki asioiden tekeminen vaatii tosi paljon. Tai siis me saadaan jotenkin toteutettua sitä meidän aitoa potentiaalia. Mutta aina yksi pienikin askel on kuitenkin askel. Älä väheksy. Pienet askeleet vie pitkälle, kun me vaan otetaan niitä askelia. Kun sä vaan otat edes yhden askeleen, niin se voi olla pahana päivänä jopa se, että sä heräät ja nouset sängystä. Ja joskus on ihan tosi ok olla väsynyt. Ja silloin kun sä oot väsynyt, niin silloin sä lepäät. Silloin kun sua väsyttää, niin silloin sä lepäät. Nyt ei ole tällä hetkellä kiire yhtään mihinkään. Sä voit ottaa kaiken ajan, mitä sä tarvitset. Silleen, että saat nyt levättyä. Kaikki aika, mitä sä tarvitset. Sulla on lupa levätä ja tuntea olos turvalliseksi. Sulla on kaikki lupa levätä ja tuntea olosi turvalliseksi. Turvalliseksi. Sä oot turvassa. Sä oot turvassa. Sä riität just noin. Ja mä oon ylpeä susta. Mä oon ylpeä susta. Sä oot tosi rakas. Sä oot tosi rakastettava.
Sä oot tehnyt hienoa työtä itses kanssa. Sä oot selvinnyt tosi upeasti monista asioista. Sulla on lupa olla just sellainen kuin sä oot. Ja se riittää. Sun ei tarvitse löytää mitään muuta kuin se, mitä sä oot. Sä oot täydellinen sellaisena kuin sä olet. Asiat kääntyy vielä parhain päin. Asiat tulee menee just niin kuin pitää. Sulla on edessä. Sulla on edessä loistava tulevaisuus. Ja sä pystyt ihan mihin vaan sä haluat. Ihan mihin vaan sä haluat. Niin sä pystyt siihen. Ja sä tuut selviä kaikista vaikeista ajoista, mitä meidän elämään väkisinkin osuu kohdalle. Ja sä selviit niistä. Ja sä oot vahvempi kuin koskaan. Koska sä oot ihmisenä niin upea. Sä oot upea silloin, kun sua väsyttää. Ja sä oot upea silloin, kun sä oot voimissasi. Sä oot upea kaikin tavoin. Sä oot upea kaikin tavoin. Älä koskaan unohda sitä. Äläkä unohda sitä, että sä olet tärkeä ja rakastettu. Sä olet niin rakastettu. Sä olet niin rakas. Sä oot niin rakas. Ymmärrätkö? Ja mä olen niin superylpeä susta. Sä riität just tollasena kuin sä oot. Sä oot täydellinen. Täydellinen. Voi olla, että sä et kuule sitä tarpeeksi usein. Että sä oot rakas. Ja että sä oot tärkeä ja sulla on merkitystä. Ja että asiat tulee järjestyä vielä, vaikka tuntuu, että sä oot tosi hukas tällä hetkellä. Sä löydät sun syys. Sä löydät sun polkus. Ja sä ansaitset kaiken sen onnen, mikä sulle tulee vastaan, mitä ikinä se onkaan. Ja koska maailmaan liittyy myös surua ja vastoinkäymisiä, niin jokainen suru ja vastoinkäyminen, oli ne ihan mitä tahansa, niin annat luvan sun olla surullinen. Anna luvan itsellesi olla pettynyt. Annat luvan itsellesi olla vihainen. Koska vain niin sä et jää niihin tunteisiin ikuisiksi ajoiksi kellumaan. Koska sit on myös päästettävä irti joskus. Päästettävä irti oman hyvinvoinnin vuoksi. Ja irti päästäminen tuntuu olevan monesti se vaikein juttu. Koska mäkin joudun päivittäin edelleen joka ikinen päivä sanomaan itselleni niiden mun synkkien ajatusten ja pelkojen keskellä, että päästä irti. Nää ei ole nyt niitä asioita, mitä pitäisi koko ajan kelata. Että me ei voida vaikuttaa tulevaan. Me ei voida mennä takaisin entiseen ja vaikuttaa sinne mitenkään. Ainut hetki, mihin me voidaan oikeasti vaikuttaa, on tässä ja nyt. Sä et voi elää huomisessa. Sä et edes tiedä, onko huomista. Meistä ei kukaan tiedä sitä. Mutta me voidaan tehdä kaikkemme, että just tässä hetkessä me tehdään niitä asioita. Ainakin edistetään niitä asioita, jotka tekee meidät onnelliseksi. Ja totta kai meidän pitää tehdä myös asioita, jotta me pysytään niin sanotusti leivässä. Mutta se ei estä sitä, etteikö me voitais myös siinä rinnalla tehdä
jos tuntuu, että sä et vaikka löydät töitä, vaikka sä haluaisit, niin jos sä vaan teet sen asian eteen koko ajan jotain, niin väistämättä sä joku päivä löydät niitä töitä, että siihen asti keskityt asioihin, mitkä tekee susta onnellisen. Teet sun omien resurssien mukaan sun päivästä parhaan mahdollisen. Ja tiedän, että mä en itsekään aina noudata tätä. Mut sitten aina käy jotain. Tai mä tapaan jonkun ihmisen, joka avaa, tiedättekö, mun silmät. Avaa mun silmät silleen, että me ei olla täällä ikuisesti. Tai että terveys ei ole itsestäänselvyys. Et ilman terveyttä asiat on vaikeampia. Ja me arvostetaan sitä terveyttä vasta siinä vaiheessa, kun me kadotetaan se terveys. Me yleensä arvostetaan myös ihmisiä vasta siinä vaiheessa, kun me jotenkin menetetään ne ihmiset. Niin pitäisikö meidän elää oikeasti joka päivä käytöksemme mukaan? Mitä mä nyt aina sanon? Pitäisikö meidän elää joka päivä niin, että meidän käytös vastaa sitä, että me voidaan sit oikeasti poistua täältä onnellisina, että me ollaan tehty ainakin kaikkemme sen eteen, että me ollaan itse onnellisia ja meidän tärkeimmät ihmiset vois onnellisia meidän ympärillä. Ja silloin, kun me pidetään itsestämme huolta, silloin kun sä pidät itsestäsi huolta, niin silloin sä voit olla parempi ihminen myös sun läheisillesi. Koska se kaikki lähtee täältä. Se kaikki lähtee sisältä. Ihan yhtä lailla, kun lentokoneessa sanotaan, että laita se haappimaski ensin itsellesi, ennen kuin rupeat auttaa muita, niin se pätee ihan kaikkeen. Sä et voi auttaa tai olla hyvä, jos et sä ole itsellesi hyvä. Tiedätkö, ihmisenä, ystävänä, kumppanina, sä et voi olla rakastava ja niinku, jos et sä edes rakasta itseäsi. Koska sit jos sä annat jostakin, mitä sulla ei oo, niin sit sä helposti katkeroidut. Ja se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi jotenkin yksipuolisesti jakaa kaikkea, vai jos se menee siihen, että sun pitäisi yksipuolisesti jakaa itsestäsi, niin silloin sä oot ehkä väärien ihmisten kanssa tekemisissä, koska se on molempiin suuntiin. Mutta muista, että sä oot tärkeä. Ja sä riität ja sä oot hyvä just noin. Ja sun ei tarvitse muuttaa itsestäsi yhtään mitään, ellet sä itse halua jostain syystä. Mut kenenkään muun ihmisen takia. Sun ei tarvii muuttaa itsesi. Sä olet täydellinen ihmisenä juuri sellaisena kuin sä olet. Ja oo ylpeä itsestäsi, koska mä tiedän, että mä ainakin oon ylpeä susta. Että sä oot täällä. Sä oot tässä ja nyt. Ja sä oot selvinnyt vaikka ja mistä. Ja sä oot kaiken rakkauden arvoinen. Ja mä lähetän sulle kaiken mun rakkauden energian, mitä mussa on. Tai ainakin toivin. En ehkä itsestäni anna kaikkia rakkauksia, en halua luopua siitä kaikesta, mutta toimin ainakin rakkauden energian välikätenä, että sä tunnet, kuinka paljon sua rakastetaan tässä maailmassa. Kuinka paljon universumi rakastaa sua, tai Jumala, tai mihin ikinä sä haluat uskoa. Ja kuinka me ollaan kaikki loppujen lopuksi vaan yhtä suurta yhteyttä. Ja tää kuulostaa nyt ehkä jonkun mielestä liian iholoinnilta, mutta me ihmiset ollaan oikeasti loppujen lopuksi yhtä kaikki. Ja vaikka eikä aina uskois, mutta niin se on. Mut mä haluan, että sä rakastat